He ovat herttaisia ja kilttejä lapsia. He pelaavat krokettia puutarhassa. Se on oikein hauska peli. Mutta oli se sittenkin kiva saada leikkitoveri sanoa Anni. Niin minustakin sanoo Tommi. Tommin ja Annikan puutarhan vieressä on toinen puutarha ja sen takana talo, jonka nimi on Tulikumpu. Hänen nimensä on Petri Pitkätossi ja hän on niin hirveän väkevä, että yksikään poliisi koko maailmassa ole niin väkevä kuin hän. Ja rikäskin hän on. Hänellä on matkalaukullinen.